blogin katselijat. Saatiin mielenkiintoinen vieras yllättäen, eli Vuorisen Teemu. Modesti Teemu. Moro moro. Teemu oli tässä ohikulkumatkalla tuonne Uusitalon Ariloon ja soitti, että voisiko tulla katsoa reeniä, en mä tein ilman muuta. Ja ajattelin, että otetaan samalla pienet kuulumiset Teemulta. Eli kerros vähän itsestä ensinnäkin, että miten lajin pariin lähdin heti tuosta ihan alkuaikoista. No se lähti putista, mä pelasin monta vuotta ja siinä meni toi säärivu poikki ja sitä lähdin kuntouttaa, ikä oli 17 ja siitä lähtien sitä on tullut tehtyä. Ja sillä on harraste pohjalta, mutta 2008 rupesin kilpailemaan ja siitä lähti mun kisaan. Olen siinä parille välivuotta varmaan välissäkin, mutta ja hyvällä menestyksellä. Kerro vähän menestystä saavutuksia kehohommista ja onko muuta voimalla kuin penkkikisoja. Yksi toisen muun nyt piti mennä, mutta ne jäi menemättä. Mutta siitä porihommasta niin 2008 vuotin noviisit. Tuli yleisölin kolmonen. Mikä sarja silloin? Sarja oli alysi. Alysi, okei. Seuraava vuonna sitten meni, että oli, taisi olla plus 100, jos oikein muista. Olisiko sulla alle 100 kilosta? Taisi olla alle 100 kilosta, joo. Se oli Lappeenrannan karsinus, olin toinen ja yleisölin kolmonen. Joo. Sitten oli välivuosi, olisiko ollut kaksikin, ja nyt mä olin viime vuonna sitten. Sitten oli Jyväskylän karsina kakkonen ja SMissä kakkonen, alle ysissä. SMissä tuli tiukka tappio. Siellä tuli muutaman pisteen tappio. Että... Ja se yksi tai kaksi pistettä? Joo, muutama piste siinä oli, että kyllä se vähän kirvelee. Jonkun aikaa saa kerätä niin kuin... Kyllä se, niin kyllä se itseään niin kuin... se jälkeen. Kyllä se otti päähän jonkin verran. Että... No, se pitää kääntää voitoksi vaan. Kerropa vähän sun reenisysteemistä. Elikkä minkälainen jako ja onko minkälainen tyyli sulla reenata yleensä? No mä reenaan melkein joka viikossa 5-6 kertaa viikossa. Fiilis pohjalta käyn ehkä 2 kertaa päivässä. Että jos mä käyn 2 kertaa päivässä, niin haamulla on vähän semmoinen heavy-tyyppinen ja illallista teen super- ja triplasarjoja. Joo, sama lihas. Mä kokeilin sitä samaa lihas hommaa ja se, mä en oikein tullut sitä sillä mulle ainakaan hyväksi, että mä voin tehdä aamulla rinnan ja illallista tehdä vaikka kädet. Kyllä, kyllä. Kyllä mä sen olen jakanut sitten. Mutta niin kyllä se on aika heavy tyyppistä on mulle, että iso painot. Raskasta painoa. Raskat painoa, paitsi nyt tietysti kun mä oon sen Uusitalon valmennuksessa, niin nyt sai pienen käännekohdan, että tekniikka on hiottu ja painomäärät on pudonnut aika lailla. Joo. Miten ruokapuoli? No siinäkin tulee aika paljon muutoksia, että hiilarin määrä nostettiin aika korkealle ja vähän protskua otettiin alas ja maitotuotteet pois ja se oli se isoin muutos ehkä. Joo. Aika. Mutta mielellään mä jätin ne maitotuotteet pois, kun minkä on sitä rahkasta tykännyt. En minäkään, mä oon niitä ikinä oikeastaan niinku suositellut kellekään, enkä itsekään syönyt. Niin just. En tiedä, jotkut tykkää niitä litkiä. Jotkut tykkää, se on semmoinen helppo. Oho. Helppo. Mieluummin mä tein jonkun protskuseekin siihenkin. No niin, mä oon tehnyt kanssa. No, aika paljon aminohappoja on käyttänyt joo. Viime aikoina. Joo. Kerro ravinnepuolesta muutenkin, lisäravinnin käytöstä. Joo, eli just niin kuin EA on tämä, mitä mä liitkin aika paljon, että PCA on toinen, sitten isolaatti, siinä ne melkein on. Joo. Aamulla heti kun mä herään, niin otan pienen huikon. Se on hyvä. Ja... Se on hyvä just niin tuo EA. Niin itse kanssa että aamulla kun herätessä ja sitten ennen reeniä, reeniä aikana ja reeniä jälkeen. Joo. Mulla on vähän sama idea siinä. Joo. Entä ruokarytmitys? Muuta kuin ruokaa tulee päivä. No kyllä se Uusitalon laittoi sitä ruokaa siinä aika paljon. Paljon että sanotaan näin, että semmoinen 2,5 tunnin välein. Joo. Lämmin ruoka. Että... No, sä olet itsekin, että olet huono syömään. Mä olen tosi huono syömään, että se, niin kuin, kyllä se on niin kuin rankempaa kuin se reeni. Se on se mulle, että niin mä yritän tottutella siihen vielä. Miten onko itsellä ensyymiä ollut käytössä? Ruosuus ensyymiä? Jonkin verran on joo. Että... Itselläkin auttoi silleen, että kun oli huono syömään, niin ne vähän pilikkoon nopeammin. Joo. Aina pystyy vähän syömään tihempää kappaa niitä siihen ruosekkaan. Joo, kyllä se mullakin. Mullakin on herkkä vatsa, niin se oikein sulata niin helposti ihan kaikkeen. Joo. Hyvä olla.
Mitäs sitten? Tänään meillä olisi tarkoitus käydä tuossa klassikilla käydä vähän selkeä paukuttaa. Joo. Katsotaan vähän poseerauksia. Joo. No sä sanoit, että poseeraukset ei taas taipua. Joo, oikein. Niitä ei voi kuvata. Niitä voi kuvata tarkasti tähän Teemun poseeraukset. Se on aika järkeä. Kai Greenin kärryn pyörää niin, ja päällä seisontaa sinne. Joo. Just katsoin jonkun video, missä olisi Kai Green. Taiteellinen kaveri. Joo. Laitetaan vähän semmoista. Oh, oikein vaan perusasioita läpi kuitenkin. Joo, sitä joo, joo, mulla olisi ollut kompastuskivi niin kuin ainakin, se olisi toi posehommat. Että joo. Jostain syystä. Niin se on reenaa vaan. Niin, sieltä, siitä se uudestaankin sanoi. No, se pitäisi vaan olla off-seasonallakin. Pitäisi niin, niin pitäisi. Herran, pari kertaa viikkoa veivaa, niin moni ei vaan jaksa sitä tehdä. Ei jaksa niin. Että. Et se kyllä näkyy sitten lavalla. Niin se näkyy. Katsotaan tänään niitä, miten ne näyttää. Tämä on kyllä ihan hakuisessa. Joo. Ja miten aerobinen puoli? Onko offilla ollenkaan aerobista? Ei ollenkaan. Että. No, hyvä. Eikä peukku siihen. Joo, joo, eikä mielään dietilläkään. Mä en tainnut viime dietillä tehdä ollenkaan aerobista. No. On se, mitä vähemmällä pääsee sen parempi. Joo. Kuitenkin ei ole mikään kestävyyslaji. Niin just. En mä oikein tykkää. Eikä se jaksakaan. Entä huonot ja heikot lihakset? Varmaan heikot on tuo takaosasto, selkä, takareidet. Okei. Okay. Keijät on aika paksun näköiset ja rintapuoli. Rintapuoli on aina ollut, se on varmaan sitä penkistä lähtösi. Hermottaa hyvin sieltä, kun paukut hermottaa on hyvin ja samoin olisi niin kuin epäkäs. Joo. En mä niitä oikein hyvin arvoa reenaa. Joo. Mutta ne hermottaa myös hyvin. Kädet rinta on varmaan. Joo. Katsotaan tänään selkeä vähän, mitä keksitään sinne. Joo. Ja miten sulla on salia pyöritetty Hämeenlinnassa? Joo, että nyt tulee elokuussa 2 vuotta täyteen. Just muuttiin isompiin tiloihin. Meillä oli semmoinen vajaa 200 neliöä ja nyt on 600 neliöä. Aika iso hyppäys. Iso hyppäys, joo. Että katutasossa ollaan nyt ja oikein niin pelipaikoilla. Oh, mikä niminen sali? Elite Classic Gym. Elite Classic Gym. Joo. Ja hämeenlinnalaiset ja lähellä olevat niin kaupungin ykkösmesta. Varmasti löytyy tiedotaitoa Teemolla. Onko itse paikalla siellä sitten? Kyllähän siellä on yleensä aamusta iltaan. Että häärit? Joo, häärin siellä pyöri. Joo. Mitä tuota laitekanta, minkälaista laitetta sieltä löytyy? Precoria, Kraftwerkia ja nyt tulee Life Fitnessiin. Siinä ne taitaa olla. Tuleeko Life Fitnessiin aerobisia laitteita vai ihan kunnolla? Tulee ihan kunnon noita laitteita. Joo, okei. Okay. Se on hyvä merkki. On se joo, että just niinku siihen jalkaosastoon ja selkäosastoon mä oon panostanut. Että niitä löytyy sieltä. Onko paljon laitteita? Niitä on aika paljon. Että nyt kun muutettiin isoin tiloihin, oli pakko ottaa kyllä vähän lisää. 640. Onko se yhdessä tilassa? Kaikki on yhdessä tilassa ja sitten on siellä ryhmäliikunnan tilakin, joka on 104. Joo. Loppu on melkein sitten salin käytössä. On siinä tilaa kyllä salille sitten. On se ihan niin kuin just hyvä. Että sitten kun se on vielä yhdessä tilassa, niin se on iso laaja alue. Se on helppo, joo. Joo. Se on tosi helppo. Mitäpä tässä muuta? Ei mitään, me lähdetään salia kohti Teemun kanssa, otetaan salita kanssa videota ja ennen kaikkea katsotaan poseerauksista. Niitä ei kestää. Kiitos Teemulle. Kiitos.